joka vaatii treeniä. Kansakunta kaipaa teryleniä. Mä tunnen tanssin tenon taas selkeritteen. Sapuntin liike ihailijat vapisee. On miehistä parhain täynnä geniä. Kansakunta kaipaa teryleniä. Jos pitää valita, niin mieluummin lyhyt kuin pitkä. Se tuo takana siellä on aika paha paikka. Tähkoi. Jani. Miinaken. Hei, on nyt selvä. Ei oo paria. Mut hei, mä olin sua ennen kuin sä. Eikö mä tein bokin niin? Miten se voi olla, että noin mitkä joi, niin oot kaikki tuolle, ne lyö viimeisenä? Lyökö? Jos sä teit helppoa. Pelle, älä nyt leikistä suutu. Ei tää on leikki. Tää on vittun kaukana leikki. Se on nauru kaukana. Nyt oikealla hyvä. Onko paareja? On. Paari on. Hirveä. Varmaan paari. No sä oot varmaan viimeinen paari, kun Selvittäkää väliin. Jos mä oon niiden massa. Eikö Tomi toisena? Näin. Tuota sulle potteri. Mulla on pussy. Ei sulla oo. Kuka löi ekana? Rami. Se on muuten hyvä peli. Tosi hyvä peli. Onks mä äsken Vähän pini taivaan. Aha. Onks se kipeänä? Kipeänä lapsi? Ei, kun akku, tyhjät akut on. Ai, tyhjät akut vaan. Terve. Kylpylä loma vaan. Tyhjät akut. Tuuli puhas vähän pahasti. Nyt on lippa eteen seuraava. Mikä on kenttä? On. Kiitokset Jonille. Kyllä. Vastaisuudessa olisi mahdollista. Annetaan sille yksi salmari. Tää sopii nimenomaan. No voi kaataa. Ja ihan yksikseen saa olla Greenfield on niinku kohtu. Hei, mitäs par 3 sikakilpailu? Kuka vei äsken sen? No hei. Eli mikä on par 3 sikakilpailu? Paljon on Petellä. Ainakin yksi. Yksi. Kenekään kahta. Par 3. Sulla on 3 kilpailua. Kaksi. Pelillä on kaksi. Niin kaksi. Ei mulla pelattukaan niin montaa vielä. Sulla oli siinä Pelillä ja... Kaksi jäi pelaamaan. Pelillä on kaksi. Pelle Ei. Hannu vei kutos. Kaksi jäi pelaamaan. Seitsemän pitäis olla. Niin. Ei, siis mä vein sen... Eiku niin joo. Sä veit sen yhden sieltä, mikä oli ihan lähellä. Se veden ylitys, siinä mulla oli. Ja sitten toi 8. Tai oliko se 4? Hieno lyö. Pari auki, on se kone. Ainakin pari auki. Äijä on pari auki. Nyt virkkuja. Virkkuja nyt eka vähän aikaa. Menee varttiin. Lyökää se nyt tulee pari. 10 viiroa. Pari. 2007 vai 2006? Hyvä kesti! Jotenkin mä oon lämpöinen tässä näin. Loistava lyönti! Kyllä. Onks birdie-mies? Hei, birdie-mies! Se on niinku, mietin, että se on niinku niin hieno, jos joku on kuvannut videolla, se ei ole kuitenkaan kukaan tunne. Siellä oli joku sanotaan 50. Mulla on Joskus sitten, koska olin lyömässä, niin joku sotilasmestari hoiti sillä näki, että oli joku kerralla. Kerralla käytiin. Mä tajun mitä se on. Eli ysin saattaa jossain. Olisikohan siellä jotain? Sulla tuo. Mitä mitään tehdä?
Ei mä tein. Ihan minun. Ainoastaan kouttiin. Muistan illan, jolloin viettelit mun. Yöhön etelän toit kuumaa huumaa. Tunsin tulisesti haasteesi sun. Annoit aloitteen sä siihen suuntaan. Tanssit auringossa kiihkein liikkein. Ja tiesit hyvin mitä mulle teit. Linda, Linda, oh Linda. Linda, Linda, muistan sua. Tuon nuoren vartalon, näen alla auringon. Sen joka liike suo nautinnon. Linda, Linda, oh Linda. Linda, Linda, muista mua. Kun saavun uudestaan, sun haastan uusintaan. Saat silloin